No niin, hyvää iltapäivää. Mä olen Raimo Rekry Virtanen. Mä edustan Poutapäivä Oy:tä ja meillä on alkamassa tässä nyt tämmönen uudenlainen rekrytointitilaisuus. Rekry 10. Eli nyt ensin tähän tarvittais kolme kilpailijaa. Ja meillä on palkintoina tietenkin risteilylahjakortti sekä työharjoittelu meidän Poutapäivä Oy:ssamme. Ja eli 3 vapaaehtoista. Siitä ensimmäinen. Ja sitten sieltä toinen. Ja onko 3. vapaaehtoista? No tosiaan hienot palkinnot sekä tämä meidän, istu siihen. Meidän työharjoittelumme tosiaan täksi kesäksi. Jos olet vailla kesätöitä siitä, aivan, no niin, hieno homma. Elikkä nyt sitten kesätöitä havittelemaan ja näin. Jahas, sieltä tuleekin sitten meidän päällystöä tänne lavalle. Esitellään kuitenkin tässä vaiheessa kilpailijat. Saisiko Shermin paikalleen? No niin, siinä neiti A, taikka C. Haluatko olla mikä kirjain? B olisi ihan hyvä. Okei, olette neiti B. Mikä teidän nimenne on? Ollila Jenny. Onko teillä ammattia? Ei vielä. Eli työtön, selvä. Hei, haluatko olla A vai C? Mä oon vaikka C. Okei, no ei sillä niin väliä. Mikä teidän nimi on? Kuitta Marttiina. Selvä, Marttiina. No niin, hienoa. Onko teillä ammattia vielä? Ei. Ei ole ammattia, eli työttömiä ollaan kaikki. Sitten, mikäs olikaan viimeinen kirjain, mikä on jäljellä? No ei sillä niin väliä. Mikä teidän nimi on? Henna Seppälä. Henna, onko teillä ammattia? Opiskelija. Okei, opiskelija eli työtön. Ja oliko näin, että jokainen teistä on tuossa TTV-olla opiskelijana, eli työttöminä tulette pysymään. Ja tahtoisin vielä mainostaa, että TTV, tuo Tampere Art Factory on meidän yhteistyökumppanimme, ja Tampere Art Factory on tuossa kulman takana Finlaysonin tiloissa, ja siellä on sitten kivoja opiskelijatöitä ja muuta elokuvia. Saa mennä ilmaiseksi katsomaan. Sitten esittelisin täältä meidän firmamme toimitusjohtajan Pauli Yläfemman. Hei Pauli, haluatko sanoa jotain yleisölle? No, tämmönen pieni puhe voisi olla tässä paikallaan, eli olen siis Yläfemman Pauli, toimitusjohtaja, ja toimitusjohtajana toimin laumani johtajana, joka johdattaa vaikka halki maapallon kohti vihreämpiä niittyjä ja kirkkaimpia puroja. Yrityksen ensisijainen tehtävä on toimittaa asiakkaalle hyvää oloa. Haluatko sinä tai sinä olla osa meidän suurta perhettä? Eiköhän aloiteta? Kyllä, elikkä hyvinvoinnista on nyt kyse. Poutapäivä Oy tarjoaa siis asiakkailleen hyvinvointiratkaisuja. Ja otetaan ensimmäinen kysymys. Ole hyvä, Pauli. No niin, eli aloitellaan vähän näin helpommalla kysymyksellä. Eli siis, kuka seuraavista mielestäsi olet ja perustelut miksi? A. Donald Trump. B. Hjallis Harkimo vai C. Roope Ankka? No niin, eli sitten ollaan ensimmäisen kysymyksen parissa. Mitäs sanoo Henna? Apua, en mä tiedä. Eli Hjallis Harkimo. Eli tykkäätte jääkiekosta ja teillä on kaksoisleuka. Mitäs sanoo Marttiina? Roope Ankka, koska Aku Ankkaa, niin... Ankkalinna on hieno paikka. Se on hieno paikka. Meillä on toimiyritys siellä. Me olemme globaali yritys. Meidän toimintamme ulottuu myös Ankkalinnaan. Mitäs Jenny? Roope Ankka, senteistä pidetään kiinni. Selvä, eli senteistä pidetään kiinni. En sano sitä slogania, mitä te ajattelette senteistä tällä hetkellä. Mitäs seuraava kysymys, Pauli? Joo, eli sitten vähän tämmöistä kinkkisempää kysymystä. Eli lapsellasi on ensimmäisen luokan joulujuhla, jossa hän esittää pääroolin. Samana iltana on kuitenkin firmasi pikkujoulut, johon olisi erittäin tärkeää osallistua. Kumman valitset? Eli nyt kysytään siis omistautuneisuutta firmallemme. Mitäs sanoo Marttiina? Siis ehdottomasti lähden Poutapäivän pikkujoulu. Se on oikea vastaus, se on hyvä vastaus, se on erinomainen vastaus. Mitäs sanoo Jenny? Eihän sitä tarvitse kysyä, totta kai mä tuun pikkujouluihin. Se on oikea vastaus, kyllä, erittäin hyvin. Mitäs sanoo Henna? Kyllä ne on ne pikkujoulut tietenkin. Aivan loistava, annetaan aplodit, ne oli kyllä loistavia vastauksia. Elikkä kyseessä on siis omistautuminen firmalle, ja se on erittäin tärkeää, sillä tässähän ollaan juuri etsimässä uutta lihaa myllyyn meidän yritykseemme. Mitäs kolmas kysymys, Pauli? No niin, eli siis
on tämmönen viimeinen kysymys vielä, joka on siis todella oleellista. Eli luettelee ainakin ne 20 tietokoneohjelmaa, jotka hallitset täydellisesti. Eli täydellisyyttä haetaan. Tässä varmastikin haetaan siis Excelin, Wordin sekä Photoshopin ja Flashin lisäksi 20 ohjelmaa. Mitäs sanoo Jenny? Jaa. Okei, luuseri. Mitäs sanoo Marttiina? Paint. Paint. Piste kotiin, piste kotiin. Henna? Paintini meni tossa, mutta siis no käytän laskinta ja pasianssia ja... Eli pelaatte työaikana pasianssia. Hyi hyi. Osaat käyttää pasianssia. Hieno homma. No, mitäs Pauli? Rupeako kysymykset loppumaan vai haluatko vielä kysyä? No ei, kyllä tää on aika selvä peli jo, että Mitäs täällä? Jahas. Nyt on jotakin hämminkiä. Mä voisin vielä kertoa tosiaan näistä palkinnoista, että meillä on siis aivan mahtava työharjoittelupaikka sekä aivan mahtava risteilylahjakortti tässä nyt voittajalle tarjolla. Onko siellä päädytty jo? No kyllä täällä on. Joo, kyllä. On, hienoa. Okei, voitko julkistaa tuloksen? Joo, eli valitsen, mikähän se numero, en muista mikä kirja nyt oli, mutta Jenny Ollila on valintani. Eli Jenny Ollila saa nyt, annetaan hänelle aplodit. Jenny Ollila saa siis nyt unelmatyöpaikan sekä risteilylahjakortin. Olkaa hyvä ja nouskaa ylös ja vaihtakaa hieman paikkoja, niin tehdään tästä erittäin hauskaa tästä. No niin. Sitten Pauli, voisit tulla sieltä kuvitteellisen sermin takaa ja no niin, arvuutella. Niin. Kuka on Jenny? Tällaisia kilpailijoita. Saanko vaihtaa vielä? Ei, kyllä näistä on nyt pakko valita. Jaha, no olisikohan neiti siellä reunassa? Ei valitettavasti. Nyt tää oli se looseri, joka ei osannut pasianssia käyttää. Jaha. No tästä keskellä sitten. Ei, nyt meni kans vähän väärin. Se on toi. No sitten varmaan tää viimeinen. No niin, siitä viimeinen annetaan aplodit Jennylle siitä. Hän saa siis risteilylahjakortin, joka minulla on täällä rypistettynä taskussani. Tuossa. Oho, siinä tuli 100 setelin mukana, otetaan sinne kanssa. Ja sitten hän saa myös palkattoman työharjoittelupaikan kesäksi meiltä, onneksi olkoon siitä. Ja sitten losereille meillä on tarjolla tästä Pauli Yläfemman paperinukkeja sekä mahdollisuutta päästä firmaan näiden työhakulomakkeiden kautta. Eli niitä on myös tuolla meidän tiskillä. Voitte kaikki tulla sieltä hakemaan työhakulomakkeita sekä karamelleja ja muuta kaikkea kivaa tutustumaan meidän yritykseemme. Ja mitäs sen kummempaa? Pyytäisin nyt teitä poistumaan tästä lavalta. Ja meillä olisi tässä semmoinen pieni vielä musiikkiesitys teille kaikille. Koska musiikki on tietenkin osa hyvinvointia ja olemme tässä hyvinvoinnin asialla. Aivan! Sieltä tulee asiakkaamme Raili. Haluaisitko Raili kertoa meille hieman mitä kautta olet kuullut Poutopäivä Oy:stä? Joo, minä en ihan muisteta mitä sinä käskit tähän sanoa, mutta... Eli siis hän on löytänyt Poutopäivä Oyn meidän laajan markkinointisuunnitelmamme myötä. Ja Raili siis omistaa menestyneen ravintolaketjun. Voisitko kertoa hieman sitä ravintolaketjusta? Se on tämmönen aika vaatimaton eväskärry. Eli laaja firma. Nyt on kyseessä siis suuresta bisneksestä. Mitenkäs, eikö olekin näin, että olette erittäin tyytyväinen firman palveluihin? No, kyllä. Kyllä, erittäin tyytyväinen. Hän on erittäin tyytyväinen. Katsokaa tätä naamaa, hän ei valehtele. Voitaisiin nyt esitellä meidän laulu. Ja itse asiassa me ollaan yhtä perhettä asiakkaittemme kanssa, niin Raili on päässyt mukaan tähän showhun. No niin. Annetaan tytöille mikrofoni. Tse. Oi. Näin päin. 2, 3, 4. Aamun koittoon asti.
Siten meistä muodostuukin hyvin voimakkaasti poudapäivää. Ja tervetuloa tuonne meidän tistille tosiaan täyttämään noita työhakemuksia ja tervetuloa meidän asiakkaaksemme. Siellä on lisätietoa ja kerromme mielellämme lisää yrityksestämme. Kiitoksia.